Meidän mielestä onnistunut sähköurakka lähtee asiakkaan tarpeiden määrittelystä ja hyvin tehdyistä suunnitelmista. Kyllähän se ehdottomasti paras fiilis tulee siitä, kun näkee konkreettisesti, että asiakas on oikeasti tyytyväinen siihen ratkaisuun, mikä heille on toteutettu. Meillä on semmoinen sopivan rento työilmapiiri, hyvällä huumorilla lähestytty porukka ja tehdään hyvällä lenkkarilla hommia, mutta silti määrätietoisesti ja särmästi. Ja me tehdään asiakkaalle työ niin kuin sovittu, pidetään hinnasta kiinni ja laatu on semmoista, että sitä voi näyttää muillekin, että me on tehty näin. Kun me tullaan työmaalle, niin me tehdään suunnitelmien mukaisesti työ järjestelmällisesti ja lähtiessä siivotaan työmaa sillä, että seuraavalla työllä on hyvä tulla puhtaille sensseille. Me pyritään laadukkaalla työllä siihen, että meillä on tyytyväinen asiakas ja jolle pystytään tekemään jatkossakin projekteja.